Tekoäly muuttaa opetusta vauhdilla, eikä arviointikaan jää ulkopuolelle. Käydään yhdessä läpi tausta-aineisto tekoäly oppimisen ja osaamisen arvioinnissa. Nyt me puhutaan siitä, miten tekoäly voi toimia opettajan tukena arvioinnissa. Niin kuin me kaikki tiedetään, arviointi on ihan keskeinen osa opetusta, ja siinä opettajan rooli on ehdottoman keskeinen. Samalla uusi teknologia herättää paljon kysymyksiä, miten tekoäly ja oppimisanalytiikka voisi toimia harkitusti käytettyinä työkaluina ja tukea opetuksen suunnittelussa, toteutuksessa ja arvioinnissa, mutta niin, että samalla noudatetaan aina opetussuunnitelmien ja tutkintojen perusteita. Opetuksen suunnittelussa ja toteutuksessa tulee huomioida oppimisen ja osaamisen arviointi. Tekoälypohjaisista työkaluista voi olla apua myös aiemmin hankitun osaamisen tunnistamisessa ja tunnustamisessa, mutta on tärkeää muistaa, että opettajan ammattitaitoa ja pedagogista vastuuta sitä ei voi mikään korvata. Samalla on kuitenkin syytä nostaa esiin vastuukysymykset. Kun tekoälyä aletaan käyttää oppimisprosessin ohjauksessa tai erityisesti oppimistulosten arvioinnissa, on aina syytä arvioida sitä suhteessa lainsäädäntöön ja tekoälyasetukseen. Suuririskisten tekoälyjärjestelmien käyttö on sallittua, mutta käytölle on asetettu tiettyjä erityisiä velvoitteita, jotka tulee sitten noudatettavaksi. Aivan oikein. Ja tämä on tärkeä huomio. Meidän pitää ymmärtää, miten nämä työkalut toimivat ja mihin niiden tuottama tieto perustuu. Tekoälyn toiminnan ymmärtäminen, sen vaikutusten hahmottaminen ja säädösperustaan tutustuminen on ehdoton edellytys sille, että me voidaan käyttää tekoälyä vastuullisesti ja turvallisesti myös arviointia suunniteltaessa. Loppujen lopuksi muistetaan taas tämä sama, että vastuu oppijan arvioinnista on ja pysyy aina opettajalla. Yleissivistävässä koulutuksessa arviointiin kohdistuu oppimisen, osaamiseen, työskentelyyn ja perusopetuksessa myös käyttäytymiseen. On tärkeää, että oppimisen ja osaamisen arvioinnissa noudatetaan aina niitä kunkin koulutusasteen ja muodon perusteita. Just näin. Yleissivistävässä koulutuksessa oppija voi hyödyntää tekoälysovelluksia esimerkiksi kun se suunnittelee ja tekee sitä arvioitavaa tehtävää tai työtä, kunhan siitä on sovittu etukäteen. Formatiivisessa arvioinnissa opettaja sitten varmistaa, että se palaute, mitä se tekoälysovellus antaa, on perusteiden mukaista. Mutta tässäkin summatiivisen arviointipäätöksen tekee kuitenkin aina opettaja. No, miten sitten varhaiskasvatus? Varhaiskasvatuksen ja esiopetuksen opetussuunnitelman perusteissa määrätään opetuksen tavoitteista. Sen takia se oppimisen ja osaamisen arvioinnin tehtävä onkin erilainen kuin myöhemmissä opinnoissa. Varhaiskasvatuksessa ja esiopetuksessa arvioinnin tehtävä on tukea jokaisen lapsen hyvinvointia, kehittymistä ja oppimista. Opettaja kerää arviointitietoa havainnoimalla ja dokumentoimalla. Näitä tietojahan käytetään opetuksen suunnitteluun ja kehittämiseen. Ne dokumentit on myös keino tehdä lasten oppimista näkyväksi lapsille ja huoltajille. On tosi tärkeää muistaa, että sitä päätelmien tekemistä ei voi ulkoistaa millekään teknisille systeemeille. Tekoälysovellukset ja oppimisanalytiikka voi kumminkin olla opettajan apuna, kun havainnollistetaan lasten oppimista ja kehitetään sitä opetustyötä. Jos myös seuraavaksi katsotaan perusopetuksen ja lukion opetussuunnitelman perusteita, niin siellähän arviointi jaetaan kahteen osaan, formatiiviseen ja summatiiviseen. Näistä mainitsitkin jo aiemmin, mutta katsotaan vielä se näiden kahden välinen ero. Formatiivinen arviointi on osa opetuksen ja opiskelun ohjaamisen suunnittelua ja toteuttamista. Se tukee ja ohjaa oppimista ja on luonteeltaan kannustavaa ja kuvailevaa. Formatiivisen arvioinnin keinoin kuvataan sen yksittäisen oppijan edistymissä suhteessa opetussuunnitelmassa asetettuihin tavoitteisiin. Ja saadun palautteen avulla oppija ymmärtää omaa oppimistaan, tunnistaa vahvuuksiaan, kehittää itsearvioinnin taitojaan, korjaa virheitään ja kehittää työskentelyä niin, että oppimiselle asetetut tavoitteet voivat toteutua. Ja kaikki tämä tähtää siihen, että ne oppimisen tavoitteet saavutettaisiin. Ja sen takia onkin ihan luontevaa, että sitä formatiivista palautetta voi antaa moni taho. Sitä voi antaa oppija itse, toinen oppilas vertaisarviointina ja tietenkin opettaja ja miksei myös joku tekoälysovellus.
Niin kuin tuossa aiemmin mainittiinkin, tekoäly voi antaa formatiivista palautetta, mutta eihän se ole pelkästään sille oppijalle. Formatiivinen arviointi kerryttää myös opettajalle tietoa opetuksen toteutumisesta sekä oppijan edistymisestä ja osaamisesta. Arvioinnilla saatu tieto auttaa opettajan suuntaamaan omaa opetustaan oppijoiden tarpeiden mukaisesti. Aivan. Eli kehittyvä teknologia voi auttaa opettajaa kehittämään opetustaan. Tämä voi tapahtua vaikka oppimisanalytiikan avulla. Sehän tarjoaa sitten dataa juuri sen opetuksen suuntaamisen tueksi. On tosi tärkeää muistaa suhtautua tähän tekoälyn käyttöön myös kriittisesti. Eli kun itsearvioinnissa tai palautteen antamisessa käytetään koulutuksen järjestäjän tarjoamaa tekoälyä, niin silloin pitää kyllä miettiä ja seurata, että miten se käytetty sovellus oikeasti ohjaa sen oppijan työskentelyä. Ja toisaalta tietenkin millainen vaikutus sillä tekoäly antamalla palautteella on siihen oppijaan, koska ne ratkaisut, mitä siinä sovelluksessa on käytetty, ne voi vaikuttaa vaikka just oppijan oppimisstrategioihin, minäpystyvyyteen ja käsitykseen itsestä tosi monella tavalla. Palataanpa nyt tarkemmin sitten siihen aiemmin mainittuun summatiiviseen arviointiin. Ja sehän perustuu oppijan antamaan näyttöön osaamisestaan, eli siihen, miten hyvin se oppija on saavuttanut OPSissa asetetut tavoitteet. Ja summatiivisessa arvioinnissa on tosi tärkeää, että ne lopputuotokset on sen oppijan ihan itse tekemiä, mutta se ei tarkoita, etteikö tekoälyä voisi käyttää apuna. Oppija voi hyödyntää sitä vaikka tutkielman tai esitelmän suunnittelussa, tiedon käsittelyssä tai sen oman työskentelyprosessin dokumentoinnissa, kunhan siitä on sovittu etukäteen. Ja summatiivista arviointia tehdään usein opetuskokonaisuuden tai opintojakson päätteeksi, harvemmin kuin formatiivista arviointia. Perusopetuksen ja lukion opetussuunnitelman perusteissa määritellään, että summatiivisen arvioinnin tekee aina oppijaa opettanut opettaja, tai jos opettajia on useita, nämä opettajat tekee se yhdessä. Opettajan tulee dokumentoida arvioinnit niistä näytöistä, jotka vaikuttavat oppijan summatiiviseen arviointiin. Arvioinnin uusiminen ja oikaisu koskee päättöarviointia sekä opinnoissa etenemistä ja perusopetuksessa myös mahdollista vuosiluokalle jättämistä. Arviointipäätös tulee pystyä perustelemaan. Yksi tosi tärkeä perusjuttu on muuten se, että oppijan pitää aina tietää, milloin ja miten häntä arvioidaan. Tämä velvoite lähtee OPSin perusteista. Ja tämä ei siis koske pelkästään jotain yhtä koetta, vaan tämän saman läpinäkyvyyden pitää toteutua ihan kaikessa arvioinnissa. Oli kyseessä esimerkiksi formatiivinen arviointi tekoälyä hyödyntäen tai opintojakson päätteeksi pidettävä perinteinen koe summatiivisena näyttönä. Opetussuunnitelman perusteiden mukaan kaiken arvioinnin tulee olla monipuolista ja tarkoituksenmukaisin menetelmin toteutettu. Just näin. Eli kaiken arvioinnin pitää olla monipuolista ja toteutettu siis tilanteeseen sopivilla tavoilla. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että oppijoilla tulee olla erilaisia mahdollisuuksia, tilaisuuksia ja tapoja osoittaa oppimistaan ja osaamistaan. Ei niin, että kaikki olisi aina yhdestä muotista. Ennen kuin mietitään yhtään arviointitapaa, opettajan on pakko kiinnittää huomio opetuksen perustekijöihin. Eli ensinnäkin tavoitteet, mitä oppilaan on oikeasti tarkoitus oppia. Sitten keskeiset sisällöt, minkä asioiden kautta niihin tavoitteisiin sitten päästään. Ja kolmanneksi se laaja-alainen osaaminen, miten vaikkapa ajattelun ja yhteistyön taidot kehittyvät. Kun nämä asiat on selvillä, niin sitten opettaja alkaa tehdä niitä isoja valintoja, varsinkin kun tekoäly on mukana kuvioissa. Opettajan tulee pohtia, arvioidaanko opetussuunnitelman perusteiden asettamien tavoitteiden saavuttamista vai arvioidaanko esimerkiksi oppijan työskentelyä. Arvioidaanko kenties oppijan tuottamaa näyttöä tekoälyn luomassa oppimisympäristössä vai onko tekoäly itsessään oppimisen kohteena? Samalla on huomattava, että tekoäly ei sovellu avuksi kaikkien opetukselle asetettujen tavoitteiden arviointiin, eikä huomioi riittävän hyvin oppijoiden tai pedagogisten menetelmien moninaisuutta. Useimmat tekoälysovellukset ei arvioi yhteistyötaitoja, sosiaalisia taitoja tai luovuutta. Eli tekoäly ei ole mikään hopealuoti, sen suurimmat heikkoudet pitää tunnistaa. Se ei esimerkiksi ota huomioon oppijoiden moninaisuutta, se ei ymmärrä, että kaikki oppii eri tavalla. Ja toisekseen se ei yksinkertaisesti se ei sovi kaikkien tavoitteiden arviointiin.
Olen miettinyt tätä digipalvelujen käyttöä. Samallakin koulutusasteella tai luokalla olevilla oppijoilla on tosi erilaiset valmiudet oppia digitaalisten palvelujen käyttöä ja hyödyntää niitä oppimisessa. Kyllä, olen täysin samaa mieltä, ja se on tosi keskeistä. Oppijoiden digitaalinen osaaminen, tekoälyosaaminen mukaan lukien on oppimisen kohde, ja siihen on kiinnitettävä huomiota niin opetuksen suunnittelussa, toteutuksessa ja arvioinnissa. Eihän se vain tapahdu itsestään. Ja onneksi ne itse sovellukset tarjoavat tähän hyvän työkalun. Erilaiset sovellukset voivat antaa myös mahdollisuuden opetuksen ja oppimisen eriyttämiseen sekä oppijoille lisää mahdollisuuksia osoittaa oppimansa eri tavoin. Se on iso etu. Se on. Mutta kun puhutaan eriyttämisestä, meidän pitää muistaa se perusasia arvioinnissa. Kaikilla oppijoilla tulisi olla oikeus yhdenvertaiseen arviointiin, esimerkiksi kognitiivisista, kulttuurisista tai fyysisistä eroista huolimatta. Se pitää varmistaa, vaikka menetelmät ja näytöt olisivatkin erilaisia. Ja meidän pitää muistaa antaa oppijoille myös se tila, jotta he voivat kehittyä. Oppimisprosessiin kuuluu oleellisena osana lupa kokeilla, erehtyä ja puntaroida omaa oppimistaan ja osaamistaan ihan rauhassa. Se on usein se vaikein asia toteuttaa kiireen keskellä. Ehdottomasti. Se on edellytys sille, että he ylipäätään uskaltavat käyttää niitä uusia digitaalisia työkaluja. Siirrytäänpä sitten seuraavaan aiheeseen, ja se on arviointi taiteen perusopetuksessa. Siinähän arvioinnilla on tosi erityinen ja moniulotteinen rooli. Sen päätehtävä ei ole niinkään mittaaminen, vaan ennen kaikkea se, että tuetaan ja ohjataan sitä oppilaan taiteellista matkaa. Voisi sanoa, että siinä arvioinnin ytimessä on 3 keskeistä tehtävää. Ensimmäinen on se oppimisen ohjaaminen. Eli se tarkoittaa sitä, että palautteen avulla autetaan oppilasta suunnistamaan kohti niitä tavoitteita, mitkä se on itse asettanut tai mitkä on yhdessä opettajan kanssa mietitty. Toinen tehtävä liittyy tosi tiiviisti tuohon ensimmäiseen. Se on se edistymisen tukeminen. Arvioinnin avulla oppilas saa työkaluja, joilla se ymmärtää sitä omaa henkilökohtaista oppimisprosessiaan. Vähän niin kuin, että missä me on nyt, mihin me on menossa ja miten me sinne pääsen. Aivan. Ja sitten on se 3. tehtävä. Se on itsearvioinnin taitojen kehittäminen. Tavoitteena on, että oppilas oppii pikkuhiljaa itse tunnistamaan omia vahvuuksiaan ja niitä kohtia, missä pitää vielä kehittyä. Tämä vahvistaa sen kykyä arvioida omaa työtään itsekseen ja rakentavasti. Ja sehän on ihan korvaamaton taito elinikäisen oppimisen kannalta. Ja nämä tehtävät asettaa tiettyjä vaatimuksia sille, miten sitä arviointia tehdään. Yksi tärkeimmistä periaatteista on monipuolisuus. Eli ei voida arvioida oppilaan työskentelyä vain yhden teoksen tai suorituksen perusteella. Sen arvioinnin pitää perustua laajaan näyttöön koko sen oppimisprosessin ajalta. Ja sen monipuolisuuden rinnalla kulkee sitten kannustavuus, oikeudenmukaisuus ja eettisyys. Palautteen pitää olla positiivista ja motivoivaa, vaikka se olisi kriittistäkin. Sen pitää olla tasapuolista kaikille ja eettisesti kestävää, niin että kunnioitetaan sitä oppijan omaa ilmaisua ja taiteellista näkemystä. No, mutta miten se teknologia sitten liittyy tähän kaikkeen? No, kyllähän taiteen perusopetuksessakin voidaan hyödyntää uusia välineitä. Erilaiset tekoälysovellukset ja oppimisanalytiikkasysteemit voi tarjota uusia tapoja antaa yksilöllistä palautetta. Ne voi auttaa vaikka teknisten taitojen tai tietojen oppimisen seuraamisessa, ja se vapauttaa opettajan aikaa siihen henkilökohtaisempaan ohjaukseen. Okei, puhutaan sitten perusopetukseen valmistavasta opetuksesta. Sen roolihan on tosi merkittävä. Valmistavan opetuksen tärkein päämäärä on antaa oppilaalle tarpeeksi hyvät valmiudet, että se pärjää tulevissa opinnoissaan mahdollisimman hyvin. Tämä päätavoite voidaan jakaa 2 selvään osaan. Tärkein tavoite on tietenkin antaa oppilaalle riittävät valmiudet siinä opetuskielessä. Ja samalla annetaan muita tärkeitä taitoja ja tietoja, mitkä helpottaa siirtymistä sitten esi- tai perusopetukseen. Eli kielelliset ja akateemiset valmiudet on siinä ytimessä, mutta tavoite on laajempikin. Opetuksella tuetaan samalla oppilaan tasapainoista kehitystä ja autetaan sitä kotoutumaan suomalaiseen yhteiskuntaan. Kyse on siis kokonaisvaltaisesta otteesta.
Ja tämä kokonaisvaltaisuus näkyy myös arvioinnissa. Se opintojen aikainen arviointi ei ole niinkään mittaavaa, vaan se on ohjaavaa ja kannustavaa. Arviointi on sanallista ja sen tehtävä on nimenomaan tukea ja ohjata sitä oppimista eteenpäin. Sen ohjautuvuuden lisäksi arvioinnilla on 2 muutakin tärkeää tehtävää. Ensiksi se kehittää oppilaan omia itsearvioinnin taitoja, mikä on tärkeä taito tulevaisuutta ajatellen. Ja toiseksi arvioinnin avulla annetaan oppilaalle monipuolisesti kuvaa myös siitä tulevan perusopetuksen vaatimustasosta. Ja tässäkin kokonaisuudessa tekoäly tarjoaa uusia mielenkiintoisia mahdollisuuksia opetuksen rikastamiseen. Selvin hyöty on tietenkin se opetuskielen oppiminen. Siinä erilaiset tekoälysovellukset voi olla tosi tehokkaita ja motivoivia apuvälineitä. Mutta ei tekoäly ole pelkästään kielen treenaamista varten. Sen avulla voidaan tarjota myös monipuolisia tapoja eriyttää opetusta ja oppimista ja havainnollistaa asioita. Esimerkiksi kieli- ja kuvapohjaiset sovellukset voi auttaa vuorovaikutuksessa ja kommunikoinnissa, kun ryhmät on monikielisiä. Vaikkapa ihan tuttu Teams voi tekstittää puheen reaaliajassa toiselle kielelle, tai Google Lens kääntää kirjoitetun tekstin laitteen näytölle silmänräpäyksessä. Lopuksi on tärkeää mainita, että tekoälyä voidaan käyttää myös arvioinnin tukena. Tässä pitää kuitenkin olla tarkkana. Kun tekoälyä käytetään osana valmistavan opetuksen arviointia, siinä pitää aina noudattaa OPSin perusteiden mukaisia linjauksia, eli opettajan rooli ja vastuu pysyy aina keskiössä. Siirrytäänpä sitten ammatillisen koulutuksen puolelle ja katsotaan, miten tekoäly asettuu tähän kenttään. Täällähän tekoälyn rooli on selkeästi rajattu ja painottuu nimenomaan osaamisen hankkimisen eli opiskelun vaiheeseen. Ammatillisessa koulutuksessa tekoälyä voi hyödyntää apuna, kun koostetaan opiskelijalle annettavaa palautetta. Se voi olla myös hyvä työkalu opettajalle osaamisen kehittymisen seurannassa opintojen aikana. Tässä on kumminkin tärkeä reunaehto. Vaikka tekoäly voi auttaa tiedon keräämisessä ja koostamisessa, sitä itse palautteen antamista ei voi koskaan ulkoistaa kokonaan. Opettajan tai ohjaajan ammatillinen näkemys ja inhimillinen vuorovaikutus on edelleen aivan keskiössä. Ammatillisessa koulutuksessa opiskelijan osaamista arvioitaessa ei käytetä tekoälyä. Minä olen pohtinut tätä aiemmin hankitun osaamisen tunnistamisen prosessin ammatillisessa koulutuksessa näkökulmasta. Miten me saataisiin se sujuvammaksi? Tiedetään, että tekoälytyökaluilla on mahdollista tehostaa sitä, mutta miten se käytännössä tapahtuisi? No ideaalitilanteessa tuommoinen työkalu rakennettaisiin niin, että tekoälyllä on jo valmiit tiedot säädösten ja määräysten mukaisista reunaehdoista. Pelkästään se on jo aivan älytön apu. Aivan. Se poistaisi paljon sitä manuaalista työtä, mutta miten se sitten käytännössä analysoi opiskelijan osaamista? No se prosessi etenisi siinä niin, että tekoäly analysoisi työtodistukset, kurssikuvaukset, portfoliot ja mitä kaikkea nyt laitetaankaan. Tämän analyysin perusteella se tekisi sitten meille ehdotuksen, mitä osaamista se tunnistaa ja mihin tutkinnon osiin sitä voisi vastata. Selvä. Ja mikä on sen vertailukohta? Mihin dataan se tekoäly sitten peilaa sitä opiskelijan osaamista? Tässä on tosi tarkoituksenmukaista hyödyntää just niitä kansallisia ammatillisen koulutuksen tietovarantoja, niin kuin e-perusteet ja oma opintopolkupalvelua. Sieltä se järjestelmä saa ajantasaiset tiedot tutkintojen rakenteista ja vaatimuksista. Tällä tavalla vertailu on johdonmukaista ja perustuu aina samoihin valtakunnallisiin tietoihin. Ja on päivän selvää, että koko ratkaisun pitää täyttää lainsäädännön asettamat vaatimukset. Siitä ei jousteta. Mutta nyt tulee se kaikkein tärkein periaate, joka meidän opettajien on tässä hyvä muistaa. Vaikka tekoälypohjaisia sovelluksia hyödynnettäisiin osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen apuna, varsinaisen päätöksen siitä osaamisen tunnustamisesta tekevät aina koulutuksen järjestäjän nimeävät arvioijat. Tekoäly voi hoitaa sitä raskasta selvitystyötä ja esitellä ne vaihtoehdot, mutta ihmisen ammattitaito ja pedagoginen harkinta tarvitaan tekemään se lopullinen perusteltu päätös. Ok. Miten tuo tekoäly voisi ihan konkreettisesti auttaa ammatillisen koulutuksen opettajien arkea?
No, yksi selkeä hyötyhän on oman ajankäytön tehostaminen. Tekoälyn avulla voi jäsentää vaikkapa ammatillisten ja yhteisten tutkinnon osien osaamista selkeiksi opetettaviksi asiakokonaisuuksiksi. Se voi jopa heittää alustavaa arviota siitä, minkälaista opettajan aikaresurssia mikäkin kokonaisuus vaatii. Se selkeyttää suunnittelua tosi paljon. Tästä olisi kyllä hyötyä opetusmateriaalin tuottamisessakin. Tekoälyllä voi tuottaa tosi monipuolisia oppimateriaaleja ja tehtäviä. Ja mikä parasta, semmoisia, jotka antaa aidosti jokaiselle oppijalle hänen osaamiseensa ja valmiuksiinsa sopivia haasteita. Samalla ne materiaalit voisi tarjota opiskelijoille mahdollisuuksia oppia nimenomaan omia vahvuuksiaan hyödyntäen. Se jos mikä tukee oppimista. Eikä pidä unohtaa, että myös opiskelijat itse voi hyödyntää tekoälyä ihan suoraan oman oppimisen tukena. Tekoälystä voisi olla hyötyä osaamisen hankkimisen tukemisessa, muutenkin kuin vaan siinä eriyttämisessä. Ajatellaanpa vaikka tehtävien vaikeustason määrittelyä ja muokkaamista. Tuntuu, että siinä olisi potentiaalia. No ehdottomasti, ja siitä päästäänkin aasinsiltana vaikka chatbotteihin. On ihan mahdollista rakentaa semmoisia, jotka ei ainoastaan anna opiskelijoille tehtäviä, vaan myös ohjaa niitä eteenpäin. Puhutaan tekoälyn avulla ohjatusta oppimisesta. Ja ne tehtävät vois laatia niin, että ne vaikeutuu sitä mukaan, kun se ammatillisen koulutuksen opiskelijan taidot karttuu. Se on just sitä dynaamista ja yksilöllistä oppimista. Ja tommonen chatbot voi antaa palautteen opiskelijan osaamisesta sekä sen tehtävän tekemisen aikana että sen jälkeen. Se palaute ja ne parannusehdotukset, niiden avullahan se botti ei ainoastaan lukisi sitä yleistä osaamisen kehittymistä, vaan se auttaisi ihan konkreettisesti myös sen yksittäisen tehtävään liittyvän tuotoksen hiomisessa paremmaksi. No siinä se tekoälyn voima just piilee henkilökohtaisena apurina, joka tukee sitä oppimisen matkaa monella eri tasolla. Välillä tuntuu, että tekoälyssä on todellakin haasteensa meidän opetus- ja ohjaushenkilöstön kannalta. No ehdottomasti. Suurin huolihan on varmasti se, kun ammatillisen koulutuksen opiskelija hakee vastauksen suoraan tekoälysovellukselta ja liittää sen sellaisena tehtävään. Siinä voi jäädä esimerkiksi vastauksen kriittinen arviointi kokonaan tekemättä. Mitenköhän käy oppimiselle? No niin, silloinhan se osaamisen kehittyminen jää puolitiehen. Onkin miettinyt, että meidän pitäisi ehkä lähestyä koko tehtävänantoa uudesta näkökulmasta. Tehtävänantoa laadittaessa on tärkeää pohtia, miten tehtävä tukee osaamisen kehittymistä, oppimista, vaikka tehtävän tekemiseen hyödynnettäisikin tekoälysovellusta. Tuo on hyvä pointti. Eli ei niinkään kieltoja, vaan fiksumpia tehtäviä. Esimerkiksi soveltamista, tulkintaa tai erittelyä edellyttävät tehtävät mahdollistavat tekoälyn käytön osaamisen hankkimisen tukena, mutta ei valmiin vastauksen antajana. Silloin tekoäly voi olla työkalu ja tuki osaamisen hankkimisessa, mutta opiskelijan täytyy itse työstää lopullinen vastaus. Toisaalta me voitaisiin kääntää asetelma aivan toisinpäin. Mitä jos me pyydettäisiin opiskelijaa arvioimaan kriittisesti sitä tekoälyn tuottamaa vastausta? No silloin opiskelijan on pakko perehtyä aiheeseen syvemmin. Hänen pitäisi tuottaa perusteluja niille näkökulmille, joita tekoäly on vastaukseen nostanut, ja samalla arvioida niiden paikkansa pitävyyttä ja relevanssia. Siinä jos missä osaaminen kehittyy. Tässä on tultu pohdittua tätä tekoälyn roolia opiskelijoiden tehtäväannoissa ja ylipäätään ammatillisessa koulutuksessa ja opiskelussa. Minusta kaiken A ja O on se, että opiskelijoiden kanssa sovitaan heti kättelyssä yhdessä, että millä tavoin ja missä laajuudessa tekoäly ylipäätään saa tehtävissä hyödyntää. Siihen liittyen on tosi tärkeää, että opiskelijoita myös ohjeistetaan selkeästi kuvaamaan se, miten ne on tekoälyä käyttänyt osana omana työtään, että se prosessi tulee läpinäkyväksi. Sitten kun nämä yhteiset käytännöt on sovittu, niin eipähän tarvitse jälkikäteen pähkäillä, että miten pitäisi suhtautua johonkin tekoälysovellusten avulla tehtyyn tehtävään. Tämä poistaa sen harmaan alueen. Totta, mutta toisaalta voidaanhan sitä sopia niinkin, että jossain tietyssä tehtävässä käytetään tekoälyä ollenkaan. Sekin on täysin käypä pedagoginen valinta.
Siinä tapauksessa on ehdottoman tärkeää kertoa opiskelijoille jo siinä tehtävän yhteydessä, mitä siitä mahdollisesta luvattomasta tekoälyn hyödyntämisestä sitten seuraa. Selkeät pelisäännöt puolin ja toisin, niin homma toimii. Pysytään vielä hetki ammatillisen koulutuksen parissa. Opiskelijalla on oikeus saada palautetta osaamisensa kehittymisestä tutkinnon suorittamisen ja osaamisen hankkimisen aikana. Tekoälyä voidaan hyödyntää osaamisen kehittymisen seurannan apuna. Mitä ajatuksia tästä herää? No, otetaan vaikka työpaikalla tapahtuva oppiminen esimerkkinä. Jos opiskelija antaa luvan, me voitaisiin hyödyntää hänen toimintansa digitaalisia jälkiä. Tekoälyn avulla voitaisiin esimerkiksi analysoida, miten opiskelija soveltaa oppimiaan taitoja todellisissa työtilanteissa, kun tähän olisi opiskelijan lupa. Tekoäly voisi keräämänsä tiedon perusteella antaa myös palautetta, esimerkiksi analysoida opiskelijan tekemiä tuotoksia ja antaa niistä kommentteja. Se voisi nopeuttaa palautteen kiertoa huomattavasti. Laajennetaanpa ajatusta vielä opintojen yleiseen edistymiseen. Tekoäly voisi toimia apuna myös opintojen reaaliaikaisessa seurannassa. Se voisi auttaa meitä, oppilaita ja opiskelijoita huomaamaan nopeammin, jos jollakulla alkaa homma tökkiä. Se vaatii tietysti kaksi asiaa. Meillä pitää olla riittävästi niitä relevantteja tietolähteitä, joista tekoäly tietonsa ammentaa, ja mikä tärkeintä, opiskelijoiden lupa tietojen hyödyntämiseen. Ilman lupaa ei tapahdu mitään. Mutta tässä kohtaa pitää muistaa, että vaikka tekoäly voisi antaa osan ohjauksesta ja palautteesta, se ei voi koskaan korvata opettajaa. Opiskelijalla on oikeus saada henkilökohtaista palautetta ihan elävältä opettajalta. Eli loppujen lopuksi vastuu on opettajalla. Opettajan tehtävä on varmistaa, että opiskelijalla on riittävät valmiudet osaamisensa osoittamiseen. Tekoäly on työkalu, mutta opettaja on se, joka kantaa pedagogisen vastuun. Äsken puhuttiin tekoälystä oppimisen seurannassa, mutta entäs se kaiken huipentuma, eli näyttö ammatillisessa koulutuksessa? Sehän on se perinteinen paikka, jossa osaaminen osoitetaan ja punnitaan. No sen ytimessähän on se, että ammattitaito osoitetaan tekemällä ihan käytännön työtehtäviä aidoissa työtilanteissa. Siitä ei päästä yli eikä ympäri, mutta mielenkiintoista on se, miten teknologia voi tulla tässäkin mukaan. Miten niin? Tarkoitatko, että opiskelija voisi käyttää tekoälyä näytössä? No, juurikin sitä. Opiskelija voi sovitusti hyödyntää osaamisensa osoittamisessa vaikkapa jotain tekoälysovellusta, kuten chatbottia. Se on aika uudenlaisia mahdollisuuksia siihen, miten osaamista tehdään näkyväksi. Tuo on kyllä totta. Ja sehän tarkoittaa, että myös arvioijien on pysyttävä kelkassa. Arvioijat voivat sitten vastaavasti hyödyntää sen tekoälysovelluksen tuottamaa tietoa arvioinnin tukena. Se voisi luoda lisää dataa ja näkökulmia siihen, mitä opiskelija osaa. Nimenomaan arvioinnin tukena. Ja tämä on se tärkein juttu, mikä pitää muistaa. Vaikka tekoäly voi olla mukana prosessissa, se vastuu osaamisen arvioinnista ja siitä tehtävästä arviointipäätöksestä on ja pysyy koulutuksen järjestäjän nimeämillä arvioijilla. Arviointipäätöksen tekemisessä ei voida hyödyntää tekoälyä. Mitenkäs sopii yhteen tekoäly ja arviointi vapaassa sivistystyössä tai tutkintoon valmentavassa koulutuksessa? Näiden suositusten linjaukset tekoälyn hyödyntämistä tutkintoihin liittyvissä oppimisen ja osaamisen arvioinnissa koskevat myös vapaan sivistystyön oppilaitoksia. Vapaatavoitteisessa vapaan sivistystyön koulutuksessa tekoälyä voi hyödyntää palautteen antamisessa, lainsäädäntöä ja hyviä eettisiä käytäntöjä noudattaen. No mutta miten sitten tämä TUVA-koulutus, eli tutkintokoulutukseen valmentava koulutus? Siinähän korostuu just se opiskelijan oma rooli. Tavoitteena on kumminkin, että opiskelija oppii arvioimaan itseään realistisesti ja sitä kautta kehittämään omaa toimintaansa. Tutkintokoulutukseen valmentavassa koulutuksessa TUVA-koulutus. Opiskelijaa ohjataan arvioimaan itseään realistisesti ja kehittämään omaa toimintaansa opiskelijana. Opettajan sekä muun ohjaus- ja opiskeluhenkilöstön antama palaute on kannustavaa ja realistista, opiskelijan vahvuuksia ja kehittymistä tukevaa. Koulutuksen osien arviointi perustuu monipuolisiin arviointimenetelmiin. Opiskelijat voivat osoittaa osaamista monipuolisesti heille soveltuvin osiin. Mikä sitten tekoälyn rooli on?
No, tekoälyn käyttämisessä osana tutkintokoulutuksia valmentavaa koulutusta tulee noudattaa kaikkia perusteessa määriteltyjä arviointilinjauksia. Eli tiivistettynä tekoäly tarjoaa mahdollisuuksia, mutta perusperiaatteista ja laadusta myö ei tingit.